jos mä voisin äänestää nyt kesän kuntavaaleissa Helsingissä, niin mun ehdokaslista valinta Helsingissä olisi hyvin selvä. Eli mä äänestäisin ehdottomasti Asukkaiden Helsinki-yhteislistaa. Asukkaiden Helsinki on mielenkiintoinen uusi ilmiö. Asukkaiden Helsinki koostuu siis ehdokkaista ja tukijoista, jotka on tyytymättömiä tähän Helsingin kaupungin nykymenoon ja politiikkaan. Ja tällä hetkellähän Helsingin kaupunki tekee sellaista politiikkaa ja harjoittaa sellaista toimintaa, jossa intresseinä toimii gründerien edut, suurpääoma ja voiton tavoittelu. Se kertoo aika karua kuvaa siitä, että mihin tällä hetkellä Helsingin kaupungin poliittinen johto laittaa paukkuja ja asettaa niin kuin intresseiksi. Eli siellä jyrätään lähiluonto, lähipalvelut, asukkaiden vaikutusmahdollisuudet ja ylipäätään niin kuin asukkaiden yleinen mielipide asioihin. Esimerkiksi lähiluontoa ollaan Helsingissä tuhottu ja tuhoamassa. Siellä on hyvin isoja suunnitelmia, millä tavalla ollaan erilaisia luonto- ja virkistysalueita ja puistoalueita pistämässä matalaksi. Ja onneksi, tietenkin näiden suunnitelmien suunnitelmia vastaan on noussut kansalaisliikkeitä, ja se on ehdottoman hyvä. Ja osa Asukkaiden Helsinki-yhteislistan ehdokkaista ja tukijoista on myöskin näistä kansalaisliikkeistä, ja hän on sitä kautta niin kuin nähnyt ja kokenut sen konkreettisesti, kuinka tuhoisaa tällä hetkellä se porvarillinen politiikka on, mitä Helsingin kaupunki harjoittaa. Tässä vaaliohjelmassa, joka mulla on tässä tulostettuna, Asukkaiden Helsinki-yhteislistan vaaliohjelmassa, on otsikkona lähiluonto, lähipalvelut, lähidemokratia ja tasa-arvo. Siinä on tärkeät periaatteet. Sitten täällä on hyvin sanottu, että haluamme elää ja toimia Helsingissä, jossa päätöksentekijät eivät sivuuta asukkaita ja asukkailla on todellista sananvaltaa. Eli tämä on juurikin sitä, jos puhutaan, että kuntien ja kaupunkien pitäisi olla niin kuin yhteisöjä ihmisille ja niiden pitäisi olla myös, jos ihan aletaan katsoa kuntalakia, mikä on kunnan tehtävä, niin kunnan tehtävähän pitäisi olla siinä niin kuin periaatteessa tiivistettynä alueellisesti huolehtia ihmisten tarpeista ja hyvinvoinnista ja ihmisten tukemisesta, niin tällä hetkellähän ei voida sanoa, että Helsingin kaupunki niin kuin toteuttaa näitä kuntalain arvoja niin kuin riittävällä tavalla. Siitä on asukkailla selkeä mielipide siitä asiasta, että kuntalakikaan ei toteudu käytännössä Helsingin kaupungin toiminnassa. Se on aivan surkeaa toimintaa. Asukkaiden Helsinki nostaa hyvin kärkeen ilmastoteot ja ympäristökriisin vastaisen toiminnan. Ja sen osana myöskin vaatii loppua viheralueelle rakentamiselle. Tämä on todella hyvä. Nyt se poliittinen niin kuin kärki pitäisi olla sekä kunnissa että valtioilla. Ympäristökriisin torjunta, ympäristön suojeleminen, koska ilman elinkelpoista ympäristöä niin millään muulla ei oikeastaan ole mitään väliä. Ja tällainen edistyksellinen, asukaslähtöinen, ihmislähtöinen, solidaarinen politiikka, niin se myöskin ottaa huomioon ympäristön asettamat rajoitteet ja sen tarpeen ympäristön suojelulle. Joten tässä kohtaa niin kuin Asukkaiden Helsinki-lista on aivan oikeassa, että myöskin Helsingin on tehtävä niitä ilmastotekoja, kuten on myöskin kaikkien muiden kuntien kaupunki. Koronapandemia ja vanhuspalvelujen skandaalit hälyttävät terveys- ja sosiaalipalvelujen resurssien riittämättömyydestä. Tämä on aivan totta. Ja jos puhutaan esimerkiksi, mitä koronapandemia on erityisesti aiheuttanut varsinkin nuorissa ihmisissä, niin sehän on lisännyt nuorten tarvetta mielenterveyspalveluihin. Ja nyt tällä hetkellä
ei voida sanoa, että monessakaan paikassa Suomessa pääsee matalan kynnyksen mielenterveyspalveluihin nopeasti. Eli tällaisia matalan kynnyksen palveluita pitää avata lisää ja niiden resurssit pitää hoitaa kuntoon. Koulutusta ja kulttuuria vaaditaan siksi, koska ne ovat Helsingin rikkaus ja kuuluvat kaikille. Niukkuuden sijasta kaupungin tulee panostaa lisää varhaiskasvatukseen, koulutukseen, nuorisotyöhön, taiteisiin, kulttuuriin ja yhteistyöhön yliopistojen kanssa. Asumismenoja, joukkoliikenteen maksuja vaaditaan matalemmiksi. Asuminenhan on perusoikeus ihmisillä, mutta silloin sitä perusoikeutta ei kunnioiteta, jos se asumisen hinta on aivan liian korkea niin, että ihmisillä ei yksinkertaisesti välttämättä ole varaa asua. Eli asumisen hinta pitää saada ehdottomasti alas. Helsingissä, Vantaalla, missä mä oon itse ehdolla, ja ihan niin kuin suurimmissa kaupungeissahan tämä on niin kuin isoin ongelma, asumisen hinta. Että se täytyy hoitaa kuntoon ja ihmisten niin kuin perusoikeutta kunnioittaa ehdottomasti. Mun mielestä tämmönen niin kuin hyvä huomio myöskin asukkaiden Helsingin osalta, vaaliohjelman osalta, on se, että täällä vaaditaan parempaa kaavoitusta. Kaavoitushan on sellainen, missä kunnilla ja kaupungilla on niin kuin se yksinoikeus ollut pitkään. Mutta kuntien ja kaupunkien täytyy pitää kiinni siitä kaavoitusoikeudestaan. Eli tähän kaavoitukseen ei saa liiaksi antaa vaikuttaa gründerien ja kiinteistöbisneksen ja ylipäätään pääoman edut. Vaan että se täytyy lähteä asukkaista, täytyy lähteä siitä, mikä on asukkaalle parasta, mikä on viihtyvyydelle parasta, mikä on lähiluonnolle ja ympäristölle parasta. Ja isommissa kaupungeissa, Helsinki-Vantaa esimerkiksi, niin nyt ehdotonta olisi lähteä muuttaa sitä kaupunkikehitystä ja kaavoitusta enemmän siihen suuntaan, että painopistettä pistetään enemmän joukkoliikenteeseen ja kevyen liikenteeseen. Tällä tavalla niin kuin voidaan lähteä vähentämään yksityisautoilua, mikä on kuitenkin iso ongelma kaupungeissa mun mielestä. Ja vielä paremmin pääsy joukkoliikenteen ääreen ja joukkoliikenteen palveluihin, niin tuo kaikille asukkaille ehdottomasti hyötyä. Se on ympäristölle hyvä, se on logistisesti hyvä, se on viihtyvyyden ja liikenteen sujuvuuden kannalta hyvä ratkaisu, että joukkoliikennettä on enemmän ja yksityisautoilua vähemmän. Ja kaavoitukseen liittyy myös tämä niin kuin lähiluontokysymys, että lähiluontoa pitää tietenkin olla riittävästi asuinalueiden ympäristössä, ja aina niin kuin rakentamisessa pitää ottaa huomioon se, että onko riittävästi puistoalueita ja lähiluontoa. Ja Helsinki on epäonnistunut. Helsingin kaupunki on epäonnistunut tämän turvaamisessa, joten nyt tarvitaan todellakin niitä tekoja lähiluonnon, lähipalvelujen, lähidemokratia ja tasa-arvon eteen. Nämä on ne, niin kuin, tämä neljän kärki, millä asukkaiden Helsinki lähtee kesän kuntavaaleihin, ja tämä on aivan 100-prosenttisesti kannatettava kärki, nelikko, ja tämän asukkaiden Helsingin yhteislistan ohjelman ja ehdokaslistan sä voit tsekata osoitteesta asukkaidenhelsinki.fi. Sieltä löytyy monenlaisia uutisia ja lisää tietoa tästä yhteislistasta ja vaaliohjelmasta. Ja siellä on myöskin tietoa på svenska ja in English. Tällaista. Annan tukeni asukkaiden Helsingin toiminnalle ja asukaslähtöiselle kehitykselle. Muutetaan kunnallispolitiikkaa kaupungeissa parempaan. Kiitos, moi!